Niin nyt tuliko punainen sinne. Ollaan iskukoukuilla ja pilikkilöyshommissa. Ja täällä on kalaa. Iskukoukkuja laitettiin tässä 1 päivä. Niin pitää laittaa siitä. Käytiin jo 1 kerran näitä kahtomassa, saatiin semmonen pikkunen haaki. Tuuli vaan niin perkeleen kovasti, että... Niin tulloo nytkin. Onko iso? Ei oo pieni, sanotaanko näin. Saadaanko sitä sieltä pois? Jaa. Ja sitten parastahan tässä leikissä on se, että... Kaatoo! Sehän tuli ihan kala. Ja nyt meidän pamppu lähti. Hei! Se oli ihan meidän ruokakala. Lätkä. Semmonen passeli. Haukilla. No kyllä ihan syömäkala. Semmonen 1,5 metriä suurin piirtein pitkä. No niin, no äkkiseltään mitattuna joo. Niin. Se on hyvin kiinni. Ainakin. Äskeisestä oli veetty narut pitkäksi sieltä, ei vaan kalaa, ei löytynyt kuin koukku sieltä piästä. Ja äskeisen kanssa teki sen, että nämä oli 1000 solmussa nämä Narut. Oh. Meillä täällä oli aikaisemmin muikkuja syöttinä, nyt vaihdettiin kun suotiin jo tuossa äsken pilikillä pieniä ahvenia. Oskari sai semmosen melkein 0,5 kilon ahvene. Vähän yli. No voi olla yli tai ali. Ihan hyvä koko. No, mutta semmonen, että siitä lähtee oikein huljakat villeet ruisleivän päälle. Niinpä. Niitä olisi mukavaa. Jos haluaa, niin savupöyttä. No. Laitetaan se pyytämään. Keräillään nämä kalat sitten tuonne Mönkijälle. Mennessä olla Oskarin Mönkijällä liikenteessä. Pitäisi olla iso kelekka perään tuo. Niin. Tässä mun kamera oli viisas, kun minä käänsin, niin se sanoi jotta, että käänsit liian nopeasti. Niin, ja se sanoi, että ei oo vuokatasossa. Se aina kertoo tarinaa. Niin. Kyllä se nyt suurin piirtein suorassa pystyy. Mennäänkö kahtomaan seuraavaan? Mennä. Otetaan videolle, kun... Alkaa olla tätä sulppaa. Otetaan videolle, kun hukutaan tähän kalaan. No, luotti jo. Minä on sitä kiteen. No vähän vittumasta tämä kouvominen rukkanen kässä, mutta... Sielläkin on todennäköisesti kyllä tyhjät koukut. Täällä ei oo mitään. Joo. No katsotaan sitten se seuraava. Koukku numero joku. Ajateltiin, että ei täällä oikeesti ookaan, kun olen vaan vetänyt, mutta tuli niin löysää, mutta kyllähän täällä taittaa oikeesti sitten kuitenkin niin joku kala olla. Ja muhke! Ehkä. Ainakin potkas. Semmonen samanlainen kuin äsken. Ja oikein kommeen väri. Niin, on nämä on tuo tämmösiä. Äskeinen oli vähän semmonen nuhjaantuneen näköinen. Mutta oikein passelia tämmösiä 2 kilo, 2,5 kilo ruokakaloja. Parhaimmasta pihasta. Ja Villeet painaa sen 2,5 kiloa. Tuo kalahan on semmonen lähempänä 10. Ei. Mutta kirkas vetistä. Kirkkaan haake. Se on, Kirkkaan vei haake. ei oo syönyt mitään muuta kuin sorsan muikkua. Ja särkeä. Ei oo särkiä syönyt. Niin ei nämä syö. Lihakin maistuu
se on lähestulukon tieltä tuo haaven, kun se on lähestulukon. Kun Sehän tää sorsaveen haukihan on punalihasta. niin, se on kun taimen lohtas. Niin. Kyllä. Katsotaanhan Se on lisää. eri homma noissa kuravesissä. Niin. Vai mitä? Juu. Joka koukusta tulloo. Ja ei oo pien. Ei tietenkään. Eihän nyt pieniä kaloja kehata kalaa. Eihän se Se on tyhjänpäiväistä hommu se pienen kalan kala. niin. Pienen kalan pyynti on ajahukka. Jum. Potkii ainakin yli puoli kiloa. On nuo potkut vähän semmosia rauhallisia. Niin. Vatkoo ja... On standardimittaista haukea on tässä järvessä. Sopivan kokoista. Niin. Tää on niinku ois tilo. Joka reikään laittaneet tommosen samanlaisen. No eikä tämä muovipalikka ennen toimi tämän koko. Ylikko haakia tullut, kun ei tokeen. Lös siihen piälakkeen, äläkä kylykeen. Ai putpenserit. Kato. Tokeen. Tuo oli hyvä taktiikka, tuommoinen lyönti. Se oli se. Se lähti jappilään salleen. Tuo oli se, että tälleen löpi kivikauven mies tuolla. Mutta eikö oo kiva kun tulloo kaksi? Vieläkö meidän pilikillä tarvii käydä? No ei meidän oikeastaan tarvii. Niin. Mut se on niinku semmoista hupia periaatteessa. Niin pilikkiminen, tämmönen kalastushan on järkevää. Ja pilikkiminen on vaan semmoista hupihomma. Niin. Paitsi sitten jos merellekin, esimerkiksi meillä on se meri niin lähellä siellä Etelä-Savon ja Pohjois-Savon rajalla, niin se niin. Ei on tuohon saanut sorotteet. Mihinkä? Tuohon. Se on ollut näppärä hauki. Ja vielä on 2 koukkua kahtomatta. Niin. Onhan meillä nyt jo kohta 10 kiloa näitä haukia. No. Kyllä siinä kevättä kohti on hyvä lähteä menemään nyt. On kyllä paksussa kunnossa tuokki. Mä tiedän aina tietysti. Niin, siinä tuhannet haavenpoikaset nyt kuollut. Niin. Ja ollaan myös hirveitä ihmisiä. Ollaan. Mutta laitetaan roskat tuonne, ettei sotketa luonto. Pitäisiköhän se pestä tuo jääkin tuosta verestä. Aikoinaanhan meidän piti tulla pestä tietäkin, kun vähän hirven verta meni siihen, niin sehän isäntä vaan kuule pesetti tien, hiekkatien. Hiekkatien pesetti kuin hirven verta. Niin. No. Kaikkea sitä joutuu aina tekemään. Kuulostaa kyllä melko hienolta. Niin. Liekään muut pessy hiekkatietä. Minä oon levittänyt vettä hiekkatielle, kun levitettiin ensiksi suoloa ja perästä levitettiin sitten vettä, että se ei sitten pöliksi, mutta siinä on kuitenkin joku järki. Niin. Joo. Peräspesittekö juuri harjalla vai painepesiurilla vai millä tyyppi? Eikö tuo lie vairilla pesty? Kaikenlaista sitä. Enpä oo tuotakaan kuullut, että joku pesisi hiekkatielle. Kyllä. Mutta tietysti ammattimies on ammattimies. Niin. Ja seuraavaa koukkua kohti. Lokkiin katse kaukainen siirtyvi niin. Missähän se lentää? Ei tästä saa selvää. Siellä ois kuule Oskari kalaa, eikä oo pieni. Jaha, mitähän mä sanon? Sinähän sä kysyit. Sopiiko se tuosta avannosta? Pitääkö meidän hakea tuura? Tai sitten teiltä tullut upputukki. Mä veikkoin, että upputukki ei ehkä oo tarttunut Ei, tuohon. tämä on sitä sammoa, katoiko Riia, kun se äskeinen. Tämä on standardi. Mitä vittua? Ei tässä ole. Ootko ennen saana? Joku on tarttunut sitä vähän häntään tuota ahventa.
Ootko ennen saanut ahventa Tämä iskukoukulla? tuli aika painavasti tämmönen ahve. Olikohan se hauki kiinni? Oli. Tässä oli hauki kiinni, tämä oli nimittäin aika painava. Joo. Se justiinsa tuossa ennen avantoa, niin Ootko ennen saanut ahventa iskukoukulla? en, mutta hyvin on muikkukeli. Kaikkee sitä. Mutta pienempi tämä, onko se sinun 2 kertaa pienempi kuin se sinun pilikki? Puolet pienempi aina. Puolet pieni. Mutta ihan syötävä on tuokin. On siellä. Seuraavan kerran teillä on sitten varmaan Jurmakan pihaakin. Niin. Eiköhän nämä koukut kahtoo jo takaisin mennessä tuonne mönkielle niin uudestaan. Kalan tuloa ei voi. Jaha, on kalareissu. Tämähän on koko... Tämä on semmonen kalareissu. Tämä on tämän talven kaikkien aikojen kalaretki. Vielä kun myönnä kaljat juua ja kokikset ja syvän 2 pakettia makkaroja ja lihapiirakat, niin ai että me ollaan yhtä paksuja kuin nuo hauet. Niin ja meikäläisessä ne lihapiirakat ei näy missään. Sä oot kyllä aika söpö, kun sä tuolle kökötät siinä. Ai poloville. Niin, ja ne on kuulokkeet piässä vielä. Rukkoille. Niin. Kumarra vähän sen vielä. Kasvot kohti... Minun pitäis kahtoa. Kasvot kohti niittysalloa. Joo. Kyllä me vielä on se 1 koukku siitä vielä otetaan jotta. Tähän pitää uusata naru. Alkaa olla rispaantunut ja kiertynyt. Viimeinen koukku. Mitähän tästä tullut? Kato minkälainen hieno rivi. Olisi pitänyt jättää meidän se ahven tuonne, niin meillä olisi tuolla hirmu hieno rivi noita kaloja. Niin. Mutta ei tästä jää. Ei olla. Katsopa minkälaisella sörtöllä on tämä. Punneuksilla. Niin. On niinku pyöritetty. Ja kato mikä ahven. Tuommoisenhan minä ongin äsken. Sinä sait äsken tämmösen ongelle ja sillä se ei mulle antanutkaan, kun se oli jo varattu tänne Niin. iskukoukkuun. Onpas ahvenet ollut nyt se. Mutta eipä oo iskukoukusta ahventa antanut. Niin ja 2 peräkkäin. Niin. Siis siirrymme kalastusvermeemme tähän ja kokeilemme onkia pilkkiongilla tästä. Mä sanon, että tästä näin, niin näiden 2 koukun väliltä, niin tässä voi liikkua vaikka ahveni. Mutta on perkele kyllä tuon naruun pyörittelee. Ihme kökkylä. Joo. Mutta meidän pitää mutta ei varmaan tule noita ahvenia, kun laitan niitä pieniä ahvenia, mutta muikkuja oli kato syöttinä, niin Niin. se tiellä syöpi muikkua sen verran. Tässä sitten tehdään semmosia minikoukkuja Oi. olla. Se on kyllä... Lähtisikö tuo pyöri? Tähän ei kävisi tuuli ehkä ihan niin pahasti, jos tässä piliiksi. Ei käviskään. Sinusta saisi hyvän patsaan. Sähän ootko se... Mikä se on siellä New Yorkissa? Selkä suorana ja maha pystyssä vai mikä se on? Tuolla, kato, kun se keppi sulla ojossa, niin se on siellä New Yorkissa. Mikä se on se saatana akka siellä? Niin se lyhyin pitää. Niin, ihan oot samaan näköinen. Ai sillä on ehkä silmät auki, vai alkohan silläkin? En tiedä. Minulla on ruunupiässä sanoo, sulla on nuo kuulosuojat, se on sama asia. Pitäisköhän tuosta vaikka katkaista vähän Narua poikki. niin. Joo, no yritetään nämä ja... Kokeilla onkin. Niin, Laitetaan kuvoa, jos ruvetaan suomaan tästä isoja ahvenia. niin. Jos ei suohan, niin hei hei! Hyvä. Se on ensimmäinen ahven tällä välillä. Niin, mutta nytpä se ruppaa sinun nippaistinpanu täynnä. Hyvä. Jatketaan. No niin. Ja kamera taas. Ahaa, varma. Mikäs sulla siellä on syöttiä? Mulla on tommonen ketjupilikki. Ja on niinku perinteistä ketjupilikki. Eikä oo ahve. Vittu mikä ahvi, jumalauta. Kato. Perkele. Ihan
Se on kilorikki. Se on kilorikki. Kyllä meillä on tänne Oskari kalapää. Niin on. Tämmönen tapsa ketjupilikki. Voi. Onneksi olkoon. Ja jatketaan. Joo, jatketaan. Nyt katketaan. Nyt me jatketaan. Hei povua. Ai niin. No? Kivahan se olisi, jos joku tilloisi sen kanssa. Ja tykkäis. Niin, ja kävi Siitä pitää ehdottomasti tykätä, niin sitten tulee paljon hyviä katselukertoja. Niin, ja toinen juttu mikä on, niin ne jotka nyt ei oo käynyt kahtomassa, niin käykää kahtomassa Oskarin kuva Ronella Karhu. Semmosen kun minä oon tehnyt. Minä oon semmosen tehnyt. Herre. Niin, jos ei oo joku käynyt kahtomassa, niin käykää ihmeessä kahtomassa. Oskari Kole. Nimellä löytyy. Sieltä löytyy. Nallevide. Mutta niin. Näihin tunneliin.